Vasen helppo 250. Oikea K aukee, mene 120. Toistan, oikea K aukee, mene 120. Oikea eri älä ja vasen helppo, pirun pitkä lopussa yli 6. Pikkunyppy 8, vasen eri, pirun pitkä aukee 180. Oikea K, älä, aukee heti. Vasen helppo lopussa yli 9. Oikea eri älä, mene. Jatkuu nyppy täys. Ja oikea eri ylös 3. Nyppy vasen täys 100. Vasen eri sisältä 9. Vasen eri 4. Oikea eri sisältä 5. Vasen helppo sisältä pitkä lopussa yli 9. Oikea K, älä, aukee älä ylös 4. Vasen täys sisältä yli 6. Oikea täys ja vasen täys 100. Joo, totta. Joo. Vasen täys ja oikea helppo sisältä 6. Vasen helppo, helvetin pitkä. Ja oikea täys 120. Vasen täys yli 130. Vasen eri 9, oikea helppo sisältä 250. Oikee. Helppo. Joo. Ylös vasen täys sisältä 200. Huomio, jarru, hämää, nyppy, vasen K, alkuloiva 3. Oikea K, älä 9. Oikea eri mene 140. Nyppy 2, vasen. Mikä oikee eri? Eri mene 140. Joo, ja Nyppy sitten 2, vasen helppo sisältä 100. Oikea eri älä 170. Odota. Odota. Nyppy täys keskeltä 8. Vasen oikea täys 7. Nyppy jatkuu, vasen täys, pirun pitkä, kirraa lopussa vähän 7. Oikea eri pidä, alkuloiva, heti, vasen helppo pitkä ja oikea helppo 6. Oikea eri pitkä, pidä 8. Vasen täys 120. Jarru, jarru. Vasen eri yli älä 100. Oikea helppo 4. Vasen helppo menee ylös 170. Oikea täys yli, pitkä nyppy, jarru, jarru, vasen eri, pirun pitkä lopussa yli. Oi vittu sentä. Oikea helppo 9. Vasen eri pitkä sumppaa lopussa, heti oikea helppo 9. Oikea K, paalit, alkuloiva 4. Vasen eri asfaltille 150. Ylös oikea eri älä 6. Oikea K 140. Jarru, jarru, vasen nopea risteys liukas. Joo, sit mahtuu. Jatkuu vasen eri pitkä, mene. 130. Oikea täys sisältä 7. Vasen K ylös 150. Sitten odota.
oikea täys. Odota. Nyppy oikea täys sisältä 120. Oikea K, älä heti. Vasen helppo mene 9. Toistan. Vasen helppo mene 9. Oikea täys sisältä ja vasen täys 120. Oikea täys 9. Noniin. Vasen täys 6. Juu. Nyppy täys 120. Nyppy oikea täys 9. Vasen täys ylös 110. Vasen eri yli 6. Oikea täys sisältä 140. Vasen helppo sisältä ja oikea helppo. Jarru 5. Vasen K 2. Oikea K alkuloiva ja vasen täys sisältä ja oikea täys tarkka 120. Vasen täys sisältä 180. Oikea eri sisältä keventää heti, vasen eri pitkä sumppaa lopussa 6. Vasen täys 4. Oikea helppo sisältä ja vasen täys yli 170. Pikku nyppy, oikea helppo 9. Jarru oikea K, älä. Heti vasen helppo mene, oikea helppo sisältä 7. Vasen helppo sisältä 6. Oikea eri älä, heti vasen täys 9. Oikea täys 6, nyppy vasen täys sisältä 3. Joo sitten. Oikea täys 140. Nyppy täys 110. Jarru vasen eri 130. Vasen helppo ja oikea helppo sisältä 110. Vasen eri sisältä mene 200. Eri. Vasen täys ylös 9. Anteeksi, vasen täys yli 9. Oikea eri sisältä 9. Vasen helppo sisältä. Jarru. Oikea K. Tarkka 4. Vasen eri sisältä mene 220. Oikea helppo sisältä 7. Vasen täys 7. Nyppy täys 9. Vasen täys sisältä 9. Pikkunyppy oikea täys. Jarru 130. Vasen K, älä 2. Oi vittu sentä. Perkele tätä paskaa vittu. Vittu kun pitää mokata, perkele. Oikea täys 4. Jarru. Oikea nopea, älä 4. Vasen nopea ja oikea täys 4 maali. 4. Oikea K ylös. Ja vittu just ennen maalia.